Moikka! Mä oon Vanhalan Antti Koko hankkeesta ja mä ajattelin aloittaa tämmöisen Koko hankkeen kahvituokion. Pyydetään tähän pöydän ääreen vieraaksi milloin kukakin ja kiva, että säkin pääset mukaan sitten kuulolle. Katsotaan minkälaisia mielenkiintoisia tyyppejä ja tarinoita löydetään täältä. Tervetuloa mukaan. Tänään täällä Hervannassa yhteisökeskus L8:ssa Kyllä. törmäsin tämmöiseen Joonakseen. Niin Morjesta vaan, Antti. Kerro Joonas, kuka sä oot ja miksi sä oot täällä kahvilla mun kanssa tänään? No tosiaan minun nimi on Joonas Kiviranta. Minä toimin täällä Tampereen aikuissosiaalityössä niin sosiaaliohjaajana. Ja yksi minun työtehtävä tällä hetkellä on ollut tämmöisen uuden yhteisökeskuksen alulle starttaaminen täällä Hervannassa ja nyt näiden toimintojen koordinointi. Ja sitten me myös itse tarjotaan täällä ohjausta ja neuvontaa muutaman kerran viikossa. Ja sen takia me on täällä, että minut yleensä löytää täältä yhteisökeskuksesta tai tiistaisin ja torstaisin ja sitten tälleen perjantaisin. Ja erityisesti perjantaisin me yritän tavata näitä muita toimijoita, ketä täällä on ja jutella ja suunnitella tulevaa. Okei, joo. Muita toimijoita. Sä oot siis kaupungin sosiaaliohjaaja, niin ketä muita täällä talossa toimii? No, tällä hetkellä täällä toimii sekä meitä julkisen palvelun toimijoita että sitten näitä kolmannen sektorin toimijoita. Eli täältä kaupungin puolelta niin meillä on täällä nimenomaan tää aikuissosiaalityöstä sosiaaliohjaajia paikalla. Ja sitten meillä on tuolta maahanmuuttajapalveluista monikielisiä ohjaajia paikalla, jotta me pystytään myös suomen ja englannin lisäksi tarjoamaan myös muilla kielillä täällä ohjausta ja neuvontaa. Ja sitten täältä kaupungin puolelta on myös perhepalveluista palveluohjaaja, aina tämmöinen perjantaisin paikalla. Ja sitten me ollaan tarjottu myös muille kaupungin toimijoille tämmöisiä satunnaisesti nyt tällä hetkellä vasta tämmöisiä toimistotilaa, jos voi ottaa asiakkaita vastaan. Eli esimerkiksi asumisneuvonnasta sekä etsivästä työstä on täällä käyty tapaa asiakkaita. Ja sitten tuolta yhdistyksistä niin meillä on Aakilta ja Ysti ry, kummatkin tämmöisiä pitkän linjan, ja erityisesti Ysti, niin pitkän linjan tämmöinen hervantalainen yhdistys, joka on monenlaista alueellista toimintaa täällä tehnyt. Sitten täällä on ollut Linja 20-hanke aloittanut, joka on toiminut tuolla Kaukajärvessä ja Annalassa, mutta nyt myös täällä Hervannassa. He ovat täällä. Ja sitten toki Antti, te olette täällä. Eli teiltä on Koko hanke ja sitten täältä Hervannan kirkolta on myös diakoni aina kerran viikkoon paikalla. Eli aika tämmöinen monipuolinen kattaus meitä on täällä ja erilaisia, mutta kuitenkin semmoisia toimijoita, joilla on semmoista ehkä pysyvää toimintaa ollut jo pitempään täällä Hervannan alueella. Ja se on ollut ehkä vähän meidän tässä alussa, kun tätä on lähdetty käynnistämään, niin ideakin, että saadaan sellaisia toimijoita, jotka on jo tavoittanut täällä ja toiminnoissa on mukaan paljon ihmisiä, jotta me ei tarvitse täällä alkaa keksimään, mitä tänne kannattaisi tehdä, vaan että me otetaan niitä toimijoita mukaan, ketkä tietää, mitä täällä kannattaa tehdä. Okei. No, niin kuin hervantalaiselle, jos mietitään, niin minkälaisissa asioissa tänne voi tulla, minkälaisissa asioissa kannattaa tulla, miksi yhteisökeskus on? No ehkä tässä meillä täältä kaupungin näkökulmasta, niin me ollaan haluttu lähteä siitä, että me ollaan tarjottu tilat, että kun on ollut semmoinen tilanne täällä, että on yhdistyksiä toimijoita ja me ollaan saatu sitä viestiä, että tarvittaisiin tiloja, jossa järjestää sitä toimintaa. Niin me ollaan lähdetty ehkä enemmän siitä, että tämmöistä yhteisössä ja alueellista toimintaa ei voi tehdä pelkästään verkostoissa tai digitaalisesti. Eli pitää olla ihan tämmöiset seinät ja raamit ja rakenteet, jotta sitä pystytään tekemään. Niin me ollaan tietysti se, että yhdistykset tietysti itse tietää, että minkälaista toimintaa he tarjoaa ja he mainostaa siitä, että me en ehkä heidän suulla ala tässä sinänsä puhumaan, koska tiedän että heillä on ne omat toiminnot, mutta siis monenlaista yhteisöllistä ja semmoista osallisuuden mahdollisuuksia tarjoavaa toimintaa. Ja tietysti mitä me kaupungin puolelta taas, niin me taas tarjotaan täällä ohjausta ja neuvontaa näihin sosiaalipalveluiden näkökulmasta. Eli me tarjotaan täällä tiistaisin ja torstaisin aina, että jos on jotain
ongelmia liittyen vaikka asumiseen, omaan talouteen, etuuksien hakemiseen tai palveluiden käyttöön, niin silloin täältä saa niin kuin apua. Ja tietysti me tehdään yhteistyötä tuon terveysaseman kanssa ja siellä on myös sosiaaliohjausta tarjolla, niin ohjataan sitten niin kuin oikeaan paikkaan, mutta kaupungin näkökulmasta tänne on ollut niin kuin tarkoitus niin kuin tuoda lähemmäs näitä sosiaalipalveluita tänne alueelle, jotta niin kuin ihmisten olisi mahdollisuus sit saada niitä helpommin. Mutta yhteisökeskus toivottavasti niin tänne ei tarvitse olla tulevaisuudessa vain yhtä syytä, miksi tänne halutaan tulla, vaan tämä pystyy tarjoamaan semmoisen paikan monenlaiselle toiminnalle ja jokainen pystyy sitten valitsemaan vähän sen mukaan, että mikä kiinnostaa tai mitä haluaa tehdä. Ja ei pelkästään vaan osallistumaan, mutta myös toteuttamaan itse tänne. Että tässä tulee, että toivottavasti täällä pystytään tarjoamaan myös niinku paikka myös niille omille ideoille, mitä täällä alueella haluaisi toteuttaa. Joo. Kuulostaa aika huikealta ajatukselta ja varmasti on niin kuin tilausta Hervannassa, voisi kuvitella. Itse mä oon täällä sen 10 vuotta pyörinyt, niin uskon, että on tosiaan tilausta tämmöiselle tilalle, mihin voi tulla tekemään ja osallistumaan ja kohtaamaan erilaisia ihmisiä. Niin, kun tässä on ollut tietysti tuo vapaa-aikakeskus ja se on siellä, mutta se on tietysti aika painottunut niin kuin sinne liikuntapuoleen. Niin kuin näin. Ja meillähän on niin kuin ollut ajatus, että me pystytään tarjoamaan yhdistyksille maksutta tällä hetkellä nämä tilat käyttöön. Ja se on jotenkin myös julkisen palvelun tehtäväkin, että niin kuin olla mahdollistamassa näitä, että niin kuin tarjotaan, niin kuin, ettei se jää siitä kiinni, että johonkin tilavuokriin kaadu, kun tämä tila on ollut tässä aika pitkään tyhjillään. Niin jotenkin itse mietittänyt se, että on paljon tämmöistä tilaa ja potentiaalia, missä voidaan toteuttaa asioita, niin kaupungin tehtävänä on vaan sitten antaa avaimet käteen ja sanoa, että olkaa hyvä. Joo. Jos tämä on toimijoille, yhdistyksille maksutonta, niin mitäs kävijät? Maksaako täällä kävijöille jotain? No siihen me sitten pyritään tietysti, että jos me tarjotaan tätä yhdistyksille niin kuin maksutta käyttöön, niin me sitten tietysti toivotaan, että myös se toiminta, mitä täällä järjestetään, on kävijöille maksutonta. Et tarkoitus on, että ei maksa mitään ja että tulevaisuudessa sitten pystyttäisiin vaikka miettimään, että olisiko tässä jotain kahvilatoimintaa ja näin, ja siis että sekin pystyttäisiin mahdollisimman minimissään pitää ne kulut kenties jopa maksutta, mutta ei tietenkään maksa kävijöille mitään. Joo. Kuulostaa ihan järkevältä, muutenhan tässä olisi hyvä kattakoon bisnestä. Niin, ei me tätä yrityksille olekaan nyt tarjottu, että ehkä jotenkin tämmöisessä niin kuin ajassa, missä niin kuin kaikki julkisen tilat ottaa paljon yritykset niitä haltuun, niin on jotenkin tärkeää myös, että on myös tämmöiselle niin kuin toiminnalle, mikä ei on niin kuin maksutonta, että pystytään tarjoamaan jotenkin tämmöistä maksutonta julkista tilaa, missä ei tarvitse ostaa mitään, jotta sinne voi tulla mukaan toimintaan, koska se on niin kuin, se tuntuu, että se ei ole ihan itsestäänselvyys, että on semmoista tilaa, missä ei tarvitse ostaa mitään, jotta se voi istahtaa alas. Niin jotenkin semmoinenkin, ehkä tämä on oma ajatus täällä taustalla, mutta että olisi tärkeää. Joo. Kyllä niin kuin yhdyn tuohon ajatukseen, että tämmöisiä tiloja ei ole liikaa, missä voi vaan olla ja tulla kohtaamaan ja kohdatuksi. Ja näin päin pois. Ja ehkä löytää uusia ideoita siitä, että mitä voisi tehdä. Et niin kuin Hervannassakin, mitä täällä asuu? 25 000 ihmistä nykyään. Joo, minusta se on lähemmäs 30 000. Niin just, joo. Ja muistelen, että yli puolet olisi jotenkin yksin asuvien talouksia. Tietysti opiskelijat varmasti oman osuutensa tähän tuo täällä, mutta niin tätä nähden voisi kuvitella, että aika paljon semmoista yksinäisyyden kokemuksia esimerkiksi ihmisillä voi olla, niin ehkä tämä sitten voi olla semmoinen paikka, mihin voi tulla. Jep, ja että olisi just semmoista mielekästä toimintaa, mihin sitten osallistua. Joo. Mitä se sitten niinku ikinä onkaan. Joo, toivotaan, että tämä niinku koronatilanne jotenkin laukeisi, että pääsisi sitten tähänkin kahvipöydän ääreen useampi ihminen istumaan. Ehdottomasti, että se on ollut tietysti vähän niin kuin harmillista, että me ollaan niin kuin tämä toiminta nyt aloitettu jo tässä kevään aikana, mutta me ei ole pystytty mitään avajaisia tai sellaisia pitämään, mutta jotenkin itselle on nyt
tai itse olen kokenut, että se on niin kuin kuitenkin ihan merkittävä, että tämmöinen paikka on nyt olemassa ja sitten kun syksyä kohti mennään, niin varmasti pystytään sitten niinku avaamaan tätä ja että saadaan niinku enemmän semmoista avointa toimintaa sitten tänne. Joo. Ja ihmisiä sit mukaan jotenkin ideoimaan sitä. Kuulostaa tosi hyvältä. No, oikeastaan tuossa tulee 2 asiaa mieleen, että jos nyt hervantalainen haluaisi jotenkin tietää, että mitä yhteisökeskuksessa tapahtuu, niin mistä tämän tiedon saa muuta kuin tulemalla tänne ja kysymään? No, meillä on vielä vähän viestinnällisiä haasteita tässä, että meillä ei ole vielä luotu nyt semmoista yhteistä viestintäkanavaa. Että tällä hetkellä toimijat ilmoittaa itse, mutta meillä on nyt tarkoitus tulla tuonne kaupungin sivuille siis oma niin kuin sivu, tämän yhteisökeskuksen, Hervannan yhteisökeskuksen sivusto, johon sitten kootaan semmoiset vakituiset toiminnat yhteen ja sitä kautta sitten niinku tiedotetaan ja sitten otetaan noita somekanavia sun muita haltuun. Mut me ollaan nyt menty vähän semmoinen edellä, että ollaan niinku ne toiminnat, jotka on ollut välttämättä nyt saada niinku avattua, niin ollaan saatu ne avattua. Mutta syksyksi olisi tarkoitus sitten, että kootaisiin niitä ilman muuta yhteen niitä toimintoja, jotta ne löytyisi jostain yhdestä paikkaa. Ja ehkä joku semmoinen perinteinen paperiesitekin tehdään sitten syksyllä, ties vaikka, että se olisi vaikka semmoinen jokainen kuukausi aina niin kuin koottu sitten, mitä toimintoja on. Joo. Että varmaan se, että pitää löytää sitten, että mikä se on se järkevin tapa, niin kuin, vai pitääkö olla monia tapoja sitten, miten tiedottaa. Mutta tällä hetkellä jokainen toimija tiedottaa itse niistä omista toiminnoistaan, niissä omissa kanavissa, mitä he sitten käyttää. Joo. Eli tekeillä on. On. Jos jollakin on joku hyvä idea, niin otetaan vastaan. No niin, siitä heti pallo sinne somen päähän, että heittäkää chattikenttään viestiä, jos tulee mieleen, että mitä kautta kannattaisi viestiä. Näin. Sitten sä mainitsit myös, että voi niinku tulla mukaan kehittämään tai niinku tuomaan sisältöä. Niin onko tähän olemassa jotain kanavia jo? No, joo, täällä on alkanut semmoinen asiakasraati, jota niin kuin, tai itse asiassa me vaihdettiin se nimikin, että se on tämmöinen yhteisöraati, jossa niin kuin, ja sitä on nyt se Ysti ry ja sitten se Aakilta yhdessä niin kuin toteuttanut, että se on niin kuin kaksi kertaa nyt kokoontunut. Eli he ovat siinä omassa toiminnastaan sit niin kuin koonnut niitä ihmisiä mukaan siihen yhteisöraatiin. Ja en tiedä, oletteko tekin Antti ollut siinä mukana? Ei, meiltä ei ole kukaan päässyt siihen. Joo, mutta se on nyt varmaan tällä hetkellä se millä me yritetään nyt niinku ihmisten kanssa yhdessä sitä ideaa. Ja tietysti kun täällä sinänsä ei ole semmoista niinku koordinaattoria, se on nyt lähinnä ollut minun yksi työtehtävä, mutta se on tehnyt monen muun työtehtävän ohessa sitä, että tässä ei ehkä selkeästi ole, että ehkä tämä on vähän nyt semmoisessa kehittämisvaiheessa tämä koko toiminto, että täällä on niin kuin paljon toimijoita, joille on jaettu, niin kuin, että tätä saa niin kuin kehittää ja sitten katsotaan nyt, miten se toimijuus kasvaa ja minkälaisia niin kuin ideoita täällä syntyy. Mutta tosiaan on se yhteisöraati, jos on nyt hervantalaisia sit mukana miettimässä niitä eri niin kuin, varmaan nyt vähän niin kuin syksyksi, mutta varmaan myös jo kesäksi, että mitä voitaisiin toteuttaa, jos noin vähän heltyisi noin kokoontumis- ja henkilömäärän rajoitukset. Joo. No niin, kuulostaa jälleen kerran kauhean hyvältä. On niin kuin tämmöinenkin puoli ajateltu siinä. Joo. Hei, mun kahvikuppi on tyhjä, ikävä kyllä. Sulla on vielä jotain jäljellä, mutta onko jotain, mitä sä haluaisit sanoa nyt niin kuin hervantalaisille tässä videon välityksellä? No ei minulla oikein mitään muuta ole kuin, että tämmöistä niinku yhteisökeskusta, niin tätä ei niinku just tehdä yksin, vaan tätä niinku tehdään yhdessä. Ja tänne on niinku tosi niinku kaikenlaiset niinku hervantalaiset tosi tervetulleita. Et ne on niinku avoimia kaikille ihmisille täällä ja että niinku mielellään otetaan ihmisiä mukaan tähän toimintaan. Että jotenkin, että tämä ei tehdä yksin, vaan yhdessä, ja me pyritään nyt sitten täällä kaupungin päässä ainakin hoitaa se oma niin kuin päätymme sitä, että tämä ei ole mikään, että tämä ei niin kuin jää johonkin puoleen vuoteen tai vuoteen, että tämä olisi niin kuin pitempiaikainen, ja että tätä tehtäisiin semmoinen niin kuin suunnitelmallisesti ja pitkäjänteisesti, niin siitä niin kuin minä yritän ainakin omalta osaltaan pitää huolen, että julkinen puoli ei katoa täältä, jos ihmiset niin kuin lähtee tähän mukaan. Joo, no niin.
yhdessä tekemistä kuulostaa hyvältä ja sitähän niin kuin, sen takia koko hankekin tänne halusi tulla, kun yhdessä tekeminen on jotenkin meidän ytimessä ja sen vahvistaminen. Niin sitä kohti vapaampaa, koronavapaata kesää tai syksyä tai missä kohden se sitten aukeekaan ja opetellaan tätä yhdessä tekemistä yhdessä. Kyllä, noin. Kiitos. Yes. Moikka. Kiitos teille.